Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö palautetaan. Lähtö on palautettu. Uuteen. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Ja näin kolmannella yrityksellä päästään matkaan 4 kilometrin koitokseen ja 2 BVT Angryman kiihdytyksessä liukkaimmin liikkeelle. 1 Quiet Decatur rinnalla. Takamatkalta kiihdytään myös hyvin 4 Heiselin Hermes 5 Elliot Web toista ja 3 rataa rinnakkain kohti kaaretta. 5. 3 Porni Rock, sitten pitkä välinumero 7 Anne Carlaan ja 6 Don Williams. Elliot Web tiputtaa samalla 3. radalta aina sisäradalle saakka, kun 4 Heiselhen Hermes ja Armo Saarla etenee vaateliaana toista rataa pitkin eteenpäin, samalla kun takasuora aukeaa ensimmäisen kerran. 2 PVT Angryman kärjessä rinnalle tulee 4 Heiselhen Hermes paaluta kellotettuna avaus 500 mentiin aikaan 20.0. Johtonimi vaihtuu. 4 Heiselhen Hermes hakee kärkipaikan, kun on vajaat 3,5 kierrosta matkaa maaliin ja samalla vauhti tippuu. Silmissä 2 BVT Angryman on toisena sisällä, sitten 1 Quiet Decatur 3 sisällä, 4 sisällä 3 Porni Rock, 5 sisällä 6 Elliot Web ja toisella radalla vaihtaa. 5 Elliot Web on 5 sisällä, toisella radalla vaihtaa suursuosikki 6 Don Williams vauhdilla eteenpäin. Porukan päätti 7 Anne Carlaan. 4 Heiselhen Hermes kärjessä, mutta saa vetoavun nyt suurelta suosikilta numerolta 6 Don Williams ja Ari Moilanen avaustonni samassa täyttyäessä 22.2. Näin mennään jonon muodostelmassa, kun vielä 3 kierrosta matkaa maaliin tässä perinteikkäässä Vermon kauden päätösravien 4 kilometrin kisassa 6 Don Williams johtaa. 4 Heiselhen Hermes seuraa. Toista sisärataa 3. 2 BVT Angryman, 4. puolestaan 1 Quiet Decatur, 5. 3 Porni Rock, 6. 5 Elliot Web ja 7. 7 Anne Carlaan. Ei halukkuutta kellään vielä toiselle radalle. Don Williams haki hieman vauhdikkaammalla pätkällä tuossa johtopaikan, mutta sen jälkeen vauhti on jälleen rauhoittunut. Vielä on 2 reilut 2,5 kierrosta matkaa maaliin, kun mennään takasuoraan. Don Williams hakee tässä jo 4. Vermon voitto on tälle kaudelle. Don Williams jatkaa sitten lauantaina vielä Kavioliigan osa kilpailussa. 4 Heiselhen Hermes johtavan kannoilla. 3 sisällä 2 BVT Angryman. 4 sisällä 1 Quiet Decatur. 5 sisällä 3 Porni Rock. 6 sisällä 5 Elliot Web. Ja porukan päättää edelleen 7 Anne Carlaan. Kartaan etusuoralle. Sinne joukon johdattaa suursuosikki 6 Don Williams. 6-5 pelin avausta mennään. 4 Heiselhen Hermes seuraa johtavaa. Samalla tulee täyteen toinen tonni. Mennään aikaan 21.6. Vielä on 2 kierrosta matkaa maaliin, kun 6 Don Williams jatkaa kärjessä. 4 Heiselhen Hermes seuraa. 2 BVT Angryman vetää edelleen. Tämä on edelleen 3. sisällä, sitten 1 Quiet Decatur, 4. sisällä 3. Porni Rock, 5. sisällä 5. Elliot Web ja 6. sisällä 7. Anne Carlaan. Takasuoralle, 1700 metriä matkaa maaliin.
Koko kauden hurmanut kuusi Don Williams jatkaa kärjessä. Se hakee tässä jo kauden 12 täysosumaa. 4 Heiselhen Hermes seuraa tätä. 2 BBC Angryman, 3 sisällä. 4 sisällä 1 Guido Di Catro. 5 sisällä 3 Pornirock. 6 sisällä 5 Elliot Webb. Ja porukan päättää 7 Angi Karlaan. Vielä on 1400 metriä matkaa maaliin tässä voiman koitoksessa, jossa toki matkavauhti on ollut verrattain rauhallista. 6 Don Williams jatkaa kärjessä. 4 Heiselen Hermes Jarmo Saarella seuraa. 2 BBC Angryman on 3 sisällä. 4 sisällä 1 Guido Di Catro. 5 sisällä 3 Pornirock. Sen takaa havittelee toiselle 5 Elliot Webb. Ja vaihtaakin sinne kun 3. Kierros täyttyessä 18.0. Vauhtia tullut toki lisää, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Toto 6-5 pelin avauksessa 4 kilometrin kisassa. Ja 6 Don Williams sinne joukon johdattaa. Samalla toiselle havittelee 3 Pornirock, nousee toiseen ulos. 5 Elliot Webb etenee toista rataa pitkin myös hyvin. Mennään tallikaarteeseen. 108,5 metriä matkaa maaliin ja kilpailun alkaa tulla pikkuhiljaa eloa, kun 6 Don Williams kiristää tahtiruuvia kärjessä. 7 Ange Karlaan tippuu porukan mukana. Tai porukasta noin 20 metrin päähän johtava seuraa 4 Heiselhen Hermes. 2 BBT Angryman on 3 sisällä. Väli 500. Aikaa 16,8. 6 Don Williams johdattaa joukon 4 kilometrin kisassa viimeiselle 500 metrille. 4 Heiselhen Hermes seuraa parhaiten. 5 Elliot Webb kääntää 3 sisälle ja 3 Pornirock pääsee näin etenemään vapaata toista rataa pitkin ja eteneekin muuten hyvin. Sitten ne tippuvat kyydistä 2 BBT Angryman ja 1 Guido Di Catro. 6 Don Williams kuitenkin kärjessä. Sillä on 2,5 metriä matkaa maaliin, kun loppusuoraan aukeamassa. 4 Heiselhen Hermes kääntää takaa vielä hyökkäykseen ja 3 Pornirock nousee kolmanneksi, mutta 6 Don Williams hallitsee aivan mielimäärin. 4 Heiselhen Hermes kakkosena ja 3 Pornirock kolmas. Kauden 12 voitto. Vermossa puolestaan kauden 4. voitto tulee helppoon tyyliin numerolle 6 Don Williams ja Moilanen. Tullaan päätössä 500. 10 minuuttia aikaa lähdön 5 esittelyyn. Neljännen lähdön voittajaksi vahvistetaan 6 Don Williams, Ari Moilanen 18.5.
Esittäytymässä on 4. lähdön 6-5 pelin avaukseen 4 kilometriä. Lähdön voittanut 6 Don Williams. Talli Don Hyväkkäät Tampereelta omistaa. Markku Nieminen valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti voiton. Kauden 12 tolppa. Permo Arenalta porstaan kauden neljäs täys onnistuminen. Ja lauantaina Don Williams jatkaa sitten Kavio-liiga osakilpailussa. Onnittelut!